käytiin vähän kaupamajassa, kun se meni sitten kiinni kaupamaja 3:00 ja 2:00 oli tuo, niin meillä oli tunti aikaa vielä vähän pyöriä siellä. Tehdään vähän ostoksia kaupamajassa. Ja niinhän me tehtiin. Eli ostettiin sliivejä. Eli vaimolle tuosta tuommoista Ajani-sliivit. Ja mulle sitten tämmöiset Ultra Proon perust. Mullahan näitä Ultra Proon sliivejä niin on ennestään. Onko minä ostanut montako, joku 6 pakettia näitä, jotta mulla on kaikki niin kuin näitä samanlaisia. Niin sitten pystyy silleen hyvin vaihteleen kortteja pakasta toiseen. Paitsi että kun viimeksi ostin näitä, niin näitä meni rikki ihan sikana. Mut nyt on hyvä testata, että kun johtuuko se siitä, että se mistä ostin, niin siinä nämä sliivit oli tavallaan käyristynyt silleen, nämä laijat. Eli käytännössä kun sekoitin, niin se käyristynyt laita aina repii sitä seuraavan kortin niin kuin. Vai oliko ne vaan huonolaatuisia ja onko nämä huonolaatuisia, niin kyllä täällä lukisi, että new sleeve size for better fitting, jaha, prevents bent corners. Alright, se on juuri se mitä toivoisin, että on. Ja longer playability. Katsotaan nyt sitäkin sitten. Mutta tämmöstä tuli ostettua. Ja kun me siis ostettiin nää, niin sieltä sai sitten semmoset intropäkit niinku kaupan päälle. Mutta huonona juttuna tietysti oli se, että ne oli samat intropäkit, eli kumpikin oli niinku Innistradin semmonen vihreä musta morbidi. Mutta pelattiin sitten niillä yhdet pelit sitten. Siinä kun oli sitä aikaa. Eli. Mitähän meillä sitten olisi ollut? Niin, Good Game Design, LARPien järjestäminen aikuisena, Hyperstorm. Niin, tavallaan siinä sitten, kun katsottiin se matkanteko keskeään Suomessa, niin kun se ei siihen ehitty, niin oltaisiin periaatteessa, voitaisiin 15 vai 16 mennä johonkin tuommoiseen, mutta ei me menty, kun myös saatiin ne Magic-pakat ja pelattiin sitten Magickia ja näin. Ja käytiin vielä sitten syömässä tosiaan siellä kanttiinassa nyt ne ränet. Niin kuin nuoriso nykyään sanoo. Eli siis semmoinen ranskalaishomma. Siinä oli jotain majoneesia jotain, mutta ihan jeba. Ja sitten oli vielä niin kuin tavallaan viimeinen juttu, eli 16-17, eli 4-5. Viimeinen juttu Klondikessa. Roolipeliskene aktivismi. Periaatteessahan siinä kun ei mahuttu tuohon matkanteko keskeään Suomessa, niin vaimo oli jo sitä mieltä, että no, tässä samaa täältä sitten vaikka niin kuin lähtee menee. Kun häntä niin ei tuo roolipeliskeneen aktivismin kiinnostanut, mutta minua hyvinkin kiinnosti, koska that's what I am. Tämmönen roolipeliskeneen aktivisti, että markkinoin roolipelejä kaikille ja näin. Kannattaa muuten kokeilla pöytäroolipelausta, jos et ole kokeilla. Ja jos haluat kokeilla, niin, mutta ei ole ketään kenneksi kokeilla tai tälle, niin hei, ota vaikka yhteyttä, niin järkätään joku peliporukka, niin saa vähän maistia sieltä. Minkälaista se pöytäroolipelaus sitten niin kuin on? Tietysti pöytäroolipelejä on vähän erilaisia, peliporukoita erilaisia, tyylejä erilaisia, mutta voin esitellä vaikka muutamiakin erilaisia. Eli siinä sen luennon yhteydessä sitten ilmoittauduin jopa semmoiseen roolipeliskeneen aktivisti listaan, tai siis silleen, että jos joku semmoinen haluaisi pelata, mutta sille ei ole niinku peliporukkaa tai näin, joku muuttaa vaikka tänne Hämeenlinnaan, ja sille ei ole oikein peliporukkaa tai näin, niin voi ottaa minun yhteyttä sitten, niin pääsee meidän porukkaan sitten vaikka pelaamaan. Ja sitten sen luennon jälkeen lähdettiin sitten kotiin, joo. Mutta niin, tosiaan, siinä oli nuo ohjelmat, missä oli, mutta kyllähän me vähän muutakin ostettiin tosiaan sieltä kaupamajasta kuin nämä sliivit ja sitten ne ilmaispakat. Eli Poromagian pisteellä sitten kuinkas muuten, niin niillähän oli kato NES-pelejä ja Super NES-pelejä siellä kanssa myytävänä, niin
näitähän piti ottaa sitten kanssa. Katsotaas ensin Super Nintendo peli. Eli Donkey Kong Country 2, Diddy Kong's, Diddy Kong's Quest. Ja hintalappukin tuossa nyt on. Näistä sit saatiin semmonen alennus, että ei ollut ihan vaan niinku OVH:lla. Ja sitten toisena pelinä oli Dixie Kong's Double Trouble. Eli, kun Donkey Kong Country 1 mulla jo oli, niin nyt on sitten nämäkin. Ja tosiaan on nytten tullut pelailtua sitä Wiiin Donkey Kong Countrya, niin katsotaan jos sen saa niin kun lävitte, niin sit voi tehdä näistäkin kenties videoon. Vähän tämmöstä Donkey Kongin teemaa. Mutta nyt on sitten kaikki Super Nintendo Donkey Kong Countrytkin. Sitten Nessille. Eli tuostapa lähtis. Metroid. Itsehän en juuri ole Metroid-fani, siis 8-bittistä Metroid-fani, koska tätähän en ole pelannut siis silloin lapsena tai nuorena. Tätä 8-bittisen Metroidia. It's Adventure Series. Mutta tästä nyt kaikki sanoo, että tää on hyvä, niin pitää kokeilla. Super Nintendon Metroidista, Super Metroidia, niin pelasin kyllä silloin. En pelannut läpi asti, mutta siis jonkin verran kokeilin sitä Super Metroidia, ja se oli ihan hyvä, niin en tiedä, tätä voisi kokeilla. Tässä nyt on vaan se, että tämä on ranskankielinen, mutta veikkaisin, että tässä pelissä ei ole hirveästi puhetta, tämä on enemmän tämmöinen platformer, joten se ei varmaan haittaa. Sitten on Captain Skyhawk. Lähinnä sen takia ostin, kun on halvalla. Eli 8,90. Ja on mä tämän pelin kuullut mainittavan jossain joskus, että miksipä ei. Ja kun ei ollut vielä, niin tai kokoelmaa kartutettua. Sitten on Red Racer. Eli tää on vissi Jenkeissä semmonen hyvinkin niinku klassikkopeli. Mutta tästähän pelistä mä en oo ollut lapsena edes kuullut, tästä Red Racerista. Et vasta nytten kun tämän retropelien suosion noustua, niin on ikään kuin tullut tää peli tapetille. Mutta todennäköisesti tää ei oo edes semmonen peli, mistä mä tykkään. Mutta ei ollut hinnalla pilattu, 7,90 vain. Ja sitten vähän samaa tyyliä, eli ilmeisesti niin kuin Nintendo näitä Black Box-pelejä nämä on niin kuin molemmat. Mutta Mack Rider. Ja tämä on Programmable Series, eli tähän vissiin pystyy omia kenttiä tekemään tai jotain. Ei tämäkään kallis ollut, 10,90. No tietysti mikä on kallis ja mikä ei, että siitä niistä retropelihuutokauppapeleistäkin, niin osa oli muutaman euron vaan, että tavallaan. Mut mulla on semmonen fiilis, että mä oon pelannut tätä kyllä joskus, siis lapsena. Mut en, nyt on vaikea arvioida, en oo siis testannut vielä, että toimiiko nää tai mitään, mutta semmonen. Ja sitten vielä Rescue the Embassy Mission. Ei tää aika kallis, 7,90. Eli tätäkin on pelannut, oli hyvin mielenkiintoiset mekaniikat tässä siis silleen, että ei ollut ihan semmoinen tavallinen platformeri tai mikään. Että oli vähän erilainen peli. Ja kun ei ollut kallis, niin nyt pansekin sitten. Niin, näistä sitten semmoinen kimppahinta poromagialta. Ja sitten sain vielä kaupan päälle tingattua, kun se teki tarjouksen, että mikä kimppahinta. Niin sitten mä, että no, heitä pari boosteria siihen, niin sitten se, että no, all right. Ja heitti pari kansin boosteria vielä siihen. Pitäisikö mennä yhdessä avata nämä? Niin, miksipä ei? Vai tehtäisikö oma video siitä? Ehkä tehdään oma video nyt siitä, mitä näistä boostereista aukeaa. Eli jätetään ne nyt säästöön vielä seuraavaa video varten. Ja sitten kaupamaista ei löytynyt nää
Mutta kun lauantaina ennen kuin mentiin siis niitä luentoja, niin käytiin siinä meidän hotellin lähellä, siis kaupoilla, kun se oli niin kuin Espoon keskustassa vissiin tai jossain siellä, I don't know, kaikki on samaa mulle siellä. Niin, siellä oli kuitenkin joku semmoinen kirpputoripäivä tai joku semmoinen, että sinne kun oltiin menossa sinne kauppaan, niin siinä matkan varrella oli sitten ihmiset asetellut semmoisia myyntipöytiä ja näin. Niin siellähän oli yksi myymässä lautapelejä, 2 euroa kappale. Niin mä olin, että perhänä, kyllähän nämä pitää ostaa pois, eli Scotland Yard. Eli tämmönen mielenkiintoinen peli, tämän varmaan joku lautapeli aficionada tietääkin, eli täällä jahdataan Mr. X:ää pitkin kaupunkia. Itsehän en ole tätä koskaan pelannut, tiedän kyllä what's it about, mutta en ole itse päässyt tätä pelaamaan aiemmin, niin nyt pitää varmaan jossain kerrossa tai jossain kokeilla sitten. Aina 2 euroa, ei paha. Ja toinen lautapeli, mikä tarttu sieltä, niin oli tämmönen, eli palkkapäivä. Tää oli siis se, joka kiinnitti minun huomioon. Tuo Scotland Yard oli vähän semmonen sivuhuomio. Mutta tää se kiinnitti minun huomioon, että palkkapäivä. Mä oon joskus siis lapsena nuorena pelannut peliä nimeltä Tilipäivä. Niin, että onko tää se sama, kun se tilipäivä oli ihan hauska päivä. Hauska päivä. Siis hauska peli. Pelattiin serkun luona. Tai siis serkun tädin luona siellä serkun kanssa pelattiin siis. Pelattiin sitä tilipäivää, että onko tämä sama peli kuin se. Ja kun mä nyt kattelin tätä peliä, niin tämä näyttäisi siltä kyllä, että tämä on se sama peli. Tämä on vaan uusintaa painostavallaan siitä. Eli tämä on vuodelta 2001. Eli tämä on uudempi peli kuin mitä se, kun mitä mä oon pelannut. Mä pelasin sitä joskus vuonna 96 ehkä. Tai näin. Niin tämä on uudempi versio siitä. Ja todennäköisesti se peli, mitä me pelattiin silloin 2006, niin oli silloin jo tavallaan vanha. Niin nyt uusinta versio siitä sitten, nimellä palkkapäivä. Mutta mekaniikat tuntuu olevan ihan samat tai silleen. Niin tätäkin voisi pelata joku kerta sitten. Tämmösiä hankintoja tuli Ropeconista ja semmoset tarinat muuten, niin semmonen oli Ropecon. Ensi vuonnahan otetaanpas nuo tuolta pelien alta. Pitäisikö mä pelit pistää tuohon tuolleen? Näin. Ja boostereita kiffelee. Kaikenlaista sitä. Mutta, niin. Täällä sisäsivulla mainos. Eli ensi Ropeconista. Koska tää nyt oli viimeinen Ropecon tuolla Dipolissa. Ainakin nytten sen remontin ajaksi. Niin. Ensi Ropecon tulee sitten olemaan Helsingin messukeskuksessa. En ole koskaan käynyt Helsingin messukeskuksessa, eli en osaa yhtään sanoa, että onko se huonompi vai parempi paikka. Dipolihan on ollut ihan hyvä paikka, paitsi nyt sitten... Excuse me, pienoinen hetkinen. No niin, juu, sitä olin sanomassa tosiaan, että tosiaan tuolla Helsingin messukeskuksessa tulee tämä ensi Ropecon sitten olemaan, niin se tulee olemaan sitten taas normaaliin aikaan tavallaan, eli säinäkuun lopussa. Eli tavallaan aikataulun puolesta jees, mutta paikan puolesta saattaa olla tietysti parempikin paikka, saattaa olla hirveän paljon paremmat tilat ja näin. Mutta vähän epäin, että siellä on tietenkin yksi iso, siis se päähalli, ja siinä on vain jollain sermeillä tehty ne eri luentosalit. Eli käytännössä, sä et kuule niistä luennoista yhtään mitään, vaan siellä on vaan niin kuin pelisalista,
Se on tehty joku vähän isompi semmoinen pelisali, niin sieltä kantautuu se mölinä, joka peittää alle niin kuin kaiken. Niin saattaa käydä niinkin. Tietysti voihan se olla, että juurikaan ei luentoja, vaan se koko hallitila on vaan pöytiä. Ja sitten on tiskejä, siellä on niin kuin myyntialue, missä on myyntitiskejä ja sitten jotain, no se lautapelin lainaustiski ja Magic-turnausta, Warhammer-turnausta ja näin, että on vaan. Ja sitten pöytäropettajille pöytiä, että siellä on vaan pöytiä all around. Ja mitäpä niillä luennoilla sitten tehneet. Mutta en tiedä, saattaa siellä messukeskuksessa olla sitten, että sen pääsalin lisäksi siellä on sitten jotain semmoisia konferenssitiloja tai muita, missä on sitten ne luennot. Voisi olla niinkin. Ja toivottavasti onkin niinkin, että sillestihän se toimisi paremmin. Mutta semmonen oli meidän Ropecon seikkailu nytten sitten 2015. Kiitoksia Ropecon tämänkertaisesta. Oli jälleen kerran hauskaa. Se aina, kun tulee Ropeconiin, niin tosiaan se tavallaan oma maailmansa. Sitä tietää, kun on ajamassa Ropeconiin ja lähestyy sitä aluetta, niin kaikenlaiset friikit ja kummajaiset tulee vastaan siinä, niin tietää, että nyt ollaan siirtymässä toiseen todellisuuteen, missä semmoinen outo onkin normaalia ja normaalius on outoa. Niin. Se on hienoa aina Ropeconissa. Sinne on, vaikka olisit minkälainen, tiedätkö, friikki, niin olet aina tervetullut. Siellä ei silleen hyljeksitä erilaisiakaan ihmisiä. Ja tänä vuonna tosiaan oli sikäli hienoa, että nyt nämä kehitysvammaisetkin oli niin kuin tavallaan otettu siihen mukaan. Eli kun oli tämä kehitysvammaisille järjestetty larppi, niin se sama porukka järjesti täällä niin kuin Ropeconissa larpin kehitysvammaisille, mutta siihen pääsi myös siis ihan tavalliset larppaajat mukaan. Että sitten oli niin kuin kehitysvammaiset ja normaalit larppaajat niin kuin yhdessä larppas siellä sitten. Niin, se oli hieno juttu kyllä. Ja kyllä näillä luennoillakin ja muuta oli sitten niitä kehitysvammaisia. Ja se oli hieno juttu, että heillekin tarjotaan tämän kaltaista mahdollisuutta, koska aina on tilaa lisää näissä larppihommissa ja roolipelihommissa ja muissa. Että vaikka tämä roolipelaus on tavallaan siirtynyt valtavirtaan, niin on tämä silti sen verran marginaali-ilmiö, että tervetuloa vaan kaikki. Katsotaan, minkälainen tuo ensi vuoden koni tulee olemaan. Mutta tästä nyt on puhuttu jo ihan liikaa. Paljonko tässä nyt on? Varmaan taas lähenee tuntia. Puolentoista tunnin mälli. Muuten ei ole vieläkään editoitu valmiiksi. Ja hyvin näyttää siltä, että siitä en valmista saakkaan. Tai siis, että vaihtoehtona on joko julkaista koko mälli yhdessä, tai sitten kuvaan sen jutun uudestaan. Ja yritän tällä kertaa sanoa asiani lyhemmin. Se on toinen optio. Mutta mä vielä pallottelen, että miten mä sen kanssa teen. Mutta jos nyt yrittäisin lopetella tämä, eli kiitoksia seurasta, mikäli olet vielä tämän loppuun asti jaksanut katsoa, ja toivottavasti näemme sitten taas huomisen videon parissa. Huomenna varmaan rippaillaan nämä boosterit auki ja muutenkin vähän semmoista Magic-herutusta sitten huomenna. Mutta ei muuta kuin siihen asti morjens!